Tervetuloa Unesta Energiaa verkkovalmennuksen 5. jaksolle. Edellisellä kerralla kävimme läpi 21 vinkkiä paremmaksi nukkujaksi ja saimme käytännön konkreettisia ohjeita omaan arkemme muotoiluun, että hyvä uni ja lepo olisivat mahdollisia. Lisäksi meillä on tiedossa hyvän unen perusedellytykset, eli ymmärrys omasta vuorokausirytmistä, ymmärrys itselle sopivasta vuoteessaoloajasta. Sitten meillä on tiedossa vähän sitä, miten se unipaine kehittyy pitkin päivää ja miten sitä voidaan häiritä tai suojella. Lisäksi ymmärrämme sen, että muutama tunti ennen nukkumaanmenoaikaa on hyvä lähteä laskemaan niitä kierroksia ja vireystasoa. Mutta entäs jos nämä keinot ei riitä? Useimmilla huonosti nukkuvilla ja nukahtavilla ongelma on unta häiritsevät haitalliset ajatukset. Ja tällä kertaa saadaan lisää ohjeita ja tietoa siitä, että miten näitä unta häiritseviä haitallisia ajatuksia voisi kontrolloida ja ottaa tilalle jotain muuta. Tyypillisesti häiritsevät ajatukset tulee nukahtamisen hetkellä tai keskellä yötä. Ja useimmiten se edeltävä päivä onkin mennyt teknisesti unta ajatellen hyvin. Eli ollaan pystytty tekemään oikeita valintoja liittyen unipaineen varjelemiseen ja tiedetään se oma vuorokausirytmi ja on tehty fiksuja valintoja. Mutta sitten mennään vuoteeseen ja valmistaudutaan siihen lepojaksoon, niin alkaa tapahtua kummia. Eli se mielikuvitus lähtee viemään meitä ja nostaa meidän vireystasoa. Yhtä lailla kun yöllä sattuu olemaan hereillä, niin samankaltainen ilmiö saattaa toteutua. Eli jokin asia nousee sieltä meidän mielestämme, muististamme aktiiviseen käsittelyyn ja nostaa meidän vireystasoa. Mitä tämmöisellä hetkellä sitten oikeastaan tapahtuu? Päiväsaikaan meillä on arjessa niin paljon virikkeitä, että ne vievät sen huomion niiltä huolilta. Ja jos niitä on sitten pitkin päivää siirtänyt syrjää, niin ne itse asiassa odottaa vaan sopivaa tilaisuutta putkahtaa esiin. Ja yö on tämmöiselle hyvinkin otollista aikaa, koska silloin ei ole ulkoisia virikkeitä eikä ärsykkeitä siinä kiinnittämässä sitä huomiota. Eli silloin se suodatin vuotaa ja kielteiset asiat pääsevät valumaan työmuistista ajatuksiin. Aivoissa otsalohko on tärkeä kognitiivisen tietojen suorittaja ja kun keho alkaa valmistautua nukkumaanmenoa varten, solujen toiminta muuttuu. Eli otsalohko ei ole enää skarppi ja terävä eikä saa pidettyä sitä suojausta yllä. Ja tämä suodatin vuotaa ja kielteiset asiat pääsevät sitten valumaan työmuistista ajatuksiin. Ja tässä vaiheessa sitten alkaa se ruljanssi, eli pienistä asioista kasvaa isoja asioita ja huolet ja murheet saa ihan erilaisen mittasuhteen. Eli käytännössä nukahtamisen ajankohtana tai yöaikana niin tämä murehtija on yksin, eikä pääse purkamaan sitä kuormaa. Ja kun sen käsittely jatkuu, niin siitä asiasta tulee isompi ja isompi. Ja se taas johtaa siihen ajatukseen hyvin usein, että nyt mä en saakaan sitä unta, kun tämä murhe mua painaa ja vaivaa. Tässä valmennuksessa näitä haitallisia ajatuksia prosessoidaan siten, että me ensin tunnistetaan se huolta herättävä ajatus, minkälainen se on. Ja sen perusteella sitten valitaan se, että miten sitä huolta voidaan käsitellä ennen nukkumaan menoa. Ja käydäänpä seuraavaksi läpi vähän sitten tätä ajatusta. Oletko miettinyt sitä, että mihin ne sun nukahtamisen ajan huolet ja murheet liittyy tai minkälaisia ajatuksia sulla on keskellä yötä? Mistä ne tulee ja mihin ne perustaa? Tässä on 3 vaihtoehtoista luokkaa, miten niitä ajatuksia voi sitten pohtia. Ensimmäisenä meillä on ajatuksellinen ylivireys, eli murehditaan kaikkea juuri ennen nukkumaanmenoa. Ajatukset karkailevat ja hyppivät teemasta toiseen ja koetaan kokonaisvaltaista korostunutta tietoisuutta itsestä. Tunnetaan kehossa ehkä erityisiä tuntemuksia ja ajatukset virtaa solkenaan. Reagoidaan myös ympäristöääniin. Tähän voi liittyä myös levoton tunnetila kokonaisuutena ja kokemus, että on vaikea hallita sitä omaa ajattelua.
Toinen unta häiritsevä ajatusluokka on sitten ajankohtaisiin asioihin liittyvät ajatukset. Eli tämä on tyypillisimmillä nimenomaan sitten työhön liittyvien asioiden käsittelyä. Ja ajatuksissa silloin virtaa sekaisin kuluneen ja seuraavan päivän liittyviä tapahtuvia tai yleensä tulevaisuuteen liittyviä ajatuksia, tulevaisuuden suunnitelmiin tai ongelmiin liittyviä ajatuksia. Ja näitä ajatuksia on näinä aikoina varsinkin hyvin monella. Kolmas unta häiritsevä ajatusryhmittymä on sitten itse unettomuuteen liittyvä ajattelutapa. Eli siellä on erilaisia ajatuksia, jotka sitten generoituu, mutta ne on pääsääntöisesti kiinni sitten siitä huolesta, mitä siitä unettomuudesta seuraa. Ja käydäänpä sitten vaiheittain läpi sitten ratkaisumalli jokaiseen näistä ja saadaan keinoja tilanteen korjaamiseksi. Ajatuksellinen ylivireys. Eli nukahtamisen hetkellä uusia ajatuksia nousee, vireystaso nousee, jotkut ajatukset johtaa pitemmälle ja tuo uusia ajatuksia mukanaan. Mitenkäs tätä tilaa voisi sitten rauhoittaa? Ja keinoja on. Keinoja on muun muassa erilaiset rentoutusharjoitukset. Eli siirretään huomio ajatuksista ja tunteista oman kehon ja mielen rentouttamiseen. Tässä yksi tyypillinen tapa edetä on sitten, että lähdetään ajattelemaan omia varpaita, jalkateriä, jalkapohjia, nilkkaa, pohkeita, polvea ja niin edespäin. Eli käydään hitaasti keskittyen ajatusten kautta koko keho läpi varpaista aina päälakeen saakka. Tämä vaatii ajatuksen voimakkuutta, että pysyy kiinni siinä ajatuksessa eikä syrjähdä harhapoluille. Yksi tapa tässä on myös se, että sä suulla teet niitä liikkeitä tai jos mahdollista yksin kuiskailet sen koko sarjan ja näin ollen se syrjähtämisen riski pienenee. Toinen tapa sitten kontrolloida näitä ylivireitä ajatuksia on tällainen ajatuseste. Eli ajatusesteen ajatus on se, että toistetaan mielessä samaa yksinkertaista ja lyhyttä itselle neutraalia tai rauhoittavaa sanaa hitaasti noin parin sekunnin välein. Se sana voi olla yksinkertainen se, ja toistetaan siis tätä sanaa. Ja tässä sama juttu kuin edellisessäkin vinkissä, että joko suuta liikutellen sitä ääntä tuottamatta toistaa tai sitten hiljaisella äänellä, häiritsemättä muita. Kolmas keino ylivireän mielen rauhoittamiseen on sitten mielikuvaharjoitus, eli luodaan sellainen mielen rauhoittumispaikka, jota harjoitellaan valveilla ollessa ja tätä voidaan sitten tämän jälkeen käyttää vuoteessa rauhoittamiseen. Eli se voi olla vaikka sellainen kuva jostakin mielimaisemasta ja liittää siihen vahvaan ajatukseen ehkä muistikuvan siitä, että minkälaista siellä paikassa on ollut. Ja sama juttu yöllä, jos tämä haitallinen ylivireä mieli yllättää, niin sitten käyttää sitä samaa mielikuvaa harjoitusta yöllä. Neljäs tapa ylivireän mielen rauhoittamiseen on mindfulness, joka on näinä aikoina aika tunnettu ja käytetty ylivireän mielen rauhoittamisen menetelmä. Mindfulness on yksinkertainen menetelmä. Netistä löytyy erilaisia harjoitteita ja uskon, että jokaiselle löytyy sitten omanlaisensa. Tärkeää näissä on, että ensinnäkin tosiaan tiedostaa sen, että nyt mulla on ylivireä mieli ja sitten valitsee näistä vaihtoehdoista itselle sopivimman. Ja se ei välttämättä löydy 1 tai 2 illan kokeilun perusteella, että rohkeasti käy vaikka läpi nämä 4 vaihtoehtoista tapaa ja miettii, olisiko siellä joku, mikä sopisi itselle parhaiten. Ja työkirjassa on lisää näistä vaihtoehdoista. Kannattaa katsoa. Toinen nukahtamista tai keskellä yötä häiritsevä ajatusluokka on sitten
ajankohtaisiin asioihin liittyvät ajatukset. Useimmiten ne ovat työperustaisia. Eli mieli lähtee vaeltamaan päivän tekemisiin tai huomisen päivän haasteisiin, mitä ne sitten ovatkaan. Ja harva meistä itse asiassa yöaikana pystyy niille asioille tekemään mitään, ja se on yksi keino blokata niitä ajatuksia pois. Ymmärtää, että yö on nukkumista ja lepoa varten. Mutta on muitakin keinoja. Yksi näistä on sitten se, että puhutaan näistä asioista, oli ne sitten työasioita tai yksityisyyden asioita, niin joko kollegan tai ystävän tai elämänkumppanin kanssa. Ja usealle tämä asioiden puhuminen ja työstäminen on luonnollinen tapa sitten käsitellä asiaa. Ja tätä kun tekee, niin huomaa sen, että kun se asia on käsitelty, niin harvemmin se sitten palaa sinne nukahtamisen hetkeen. Toinen keino on kirjoittaa päivän keskeisimmät ja askarruttavimmat tapahtumat päiväkirjaan. Ja tämmöinen päiväkirjan kautta tapahtuva itseilmaisu on myös todella hyvä keino niiden ajankohtaisten asioiden käsittelyyn. Ja sitten kun oivaltaa sen, että kun ne on kirjoitettu ylös, niin niitä ei silloin tarvitse enää muistissa eikä mielessä pitää. Ja on syytä muistaa, että jos sitä päiväkirjaa kirjoittaa, niin kirjoittaa sen hyvissä ajoin ennen nukkumaan menoa. Että se, jos on liian lähellä nukkumaan hetkeä, niin se saattaa nostaa sitä vireystasoa ja näin ollen vaikeuttaa sitä nukahtamista ja itse nukkumista. Lisäksi on olemassa erilaisia kirjoitettavia purkuesimerkkejä, eli sieltä työkirjasta meillä löytyy tällainen malli, mihin kirjataan ylös mukavat asiat ja epämukavat asiat. Ja sitten siellä on myös malli siitä, että minkälainen voisi olla tällainen huolipäiväkirja. Eli huolipäiväkirjaa kirjoitetaan se huoli ja sitten vähän spekuloidaan sitä, että mihin se huoli voi johtaa. Tässä sama juttu kuin ylivireän mielen rauhoittamisessa, eli kannattaa kokeilla, vaikkakin nämä tuntuu vähän yksinkertaisilta ratkaisuilta, niin kokeile näistä yhtä tai useampaa ja huomaa sen eron, että kuinka voidaan ulkoistaa ne huolet sen sijaan, että niitä kantaisi mielessä ja muistissa. Kolmas unta häiritsevä ajatteluluokka oli sitten itse uneen ja unettomuuteen liittyvät häiritsevät ajatukset. Ja tässä on kyse siitä, että meidän huoli siitä omasta nukkumisesta on kasvanut kohtuuttomiin mittasuhteisiin ja nämä pitää sitten meitä hereillä nukahtamisen hetkenä ja herättelee keskellä yötä. Eli pohditaan sitä, että apua, mä en nuku nytkään, mikä minussa on vikana ja niin edespäin. Tässä on kyse sellaisesta ajattelun vääristymässä ja otetaanpa tähän muutama esimerkki, että minkälaisia nämä ajatusvääristymät ovat. Eli yksi tällainen vääristynyt ajattelu on se, että nukun aina huonosti ja kaikki muut nukkuvat hyvin, ja tässä se vääristymä on yleistys, eli mehän emme tiedä miten muut nukkuvat. Ja todennäköisesti huonosti nukkuvia on muitakin, mutta ei voida todeta, että kaikki nukkuu huonosti tai nukkuu hyvin. Eli tämä yleistäminen on hyvinkin helppoa. Toinen hyvin tyypillinen ajatusvääristymä on se, että nyt kun mä nukun huonosti, niin mä en selviä huomisesta päivästä ollenkaan. Kaikki menee pieleen, mikään ei onnistu. Ja tässä se vääristymä on sitten tällainen mustavalkoinen ajattelu, eli meillä on taipumusta kärjistää asioita, että nähdään, että olisi olemassa vain kaksi ääripäätä. Todellisuus on kuitenkin jotain siltä välistä. Eli vaikka me nukuttaisiin huonosti, niin todennäköisesti meillä on toimintakykyä seuraavalle päivälle. Mutta jos huonosti nukkuminen tai unettomuus jatkuu pitkään, niin sitten luonnollisesti sillä on dramaattisia vaikutuksia. Yksi hyvä työterveyslääkäri sanoi aikanaan minulle, että Kari, 2 yötä sinä voit valvoa, mutta 3. sinun täytyy sitten nukkua. Työkirjassa on paljon lisää tästä aiheesta ja myös todistusaineistoa, että miksi se ajattelutapa on väärin. Nyt sitten se prosessi etenee siten, että kun
nukahtamisen hetkellä tai keskellä yötä sinua vaivaa jokin ajatus, onko se sitten ylivireä mieli, onko se ajankohtaisiin asioihin liittyvä huoli, murhe vai onko se sitten uneen ja unettomuuteen liittyvä ajatus, niin sulla olisi keino pois oppia sitä vääristynyttä ajattelua ja ottaa tilalle jotain muuta. Eli tässä nyt on tietty psykologinen prosessi käynnissä, että sun pitää tiedostaa ja tunnistaa se, mikä on se ajatuksen tyyppi ja sitten valita keino, minkä sä otat siihen tilalle. Kognitiivisen käyttäytymisterapian niin kuin ydin on siinä, että se mikä on opittua on pois opittavissa. Eli tässä on kyse juuri tästä. Eli analysoi jonkin verran sitä sun huolta herättävää ajattelua ja etsi ja sovita itsellesi sopiva keino ratkaista se ongelma. Ja tästä on kyse, kun puhutaan huolta herättävästä ajattelusta, joka estää nukahtamista ja nukkumista ja miten se korjataan. Vaatii vähän aikaa ja pohdintaa ja uudelleen oppimista, mutta kannattaa ilman muuta. Olen myös sitä mieltä, että vaikka kävisi kaikki maailman univalmennukset ja lukisi kaikki kirjat paremmaksi nukkujaksi, niin sitä täydellisyyttä ei välttämättä saavuteta. Eli on syytä olla myös armollinen itseä kohtaan ja omaa nukkumista kohtaan, myös tässä unettomuuden saralla. Muutama ajatus uneen liittyen, eli pidetään ne uneen liittyvät odotukset realistisina. Ei tavoitella sellaista, mikä ei ole mahdollista. Eikä myöskään liioitella unettomuuden seurauksia. Eli kun me liioitellaan, niin me vahvistetaan sitä ajattelua. Eli jos nukuu huonosti, huomisesta päivästä tulee vaikeaa, niin todennäköisesti siitä tulee vaikeaa. Eli ajattelisin enemmän sitä, että okei, nyt mä nukun huonosti, mutta sitten huolimatta mä selviän huomisesta päivästä. No, uneen pakotettu yrittäminen, me tiedetään, että itseään ei voi käskyttää siihen uneen eikä lepoon, eikä nukahtamiseen myöskään. Sitä herkkäunisuutta ei pitäisi nähdä heikkoutena. Itse asiassa sitä unettomuutta voisi ajatella valppautena, joka on pitänyt ihmiskunnan hengissä. Eli ihmiset, jotka ovat heränneet vaaratilanteissa herkästi, ovat pelastaneet laumansa. Niinpä tämä ominaisuus on kertynyt evoluution saatossa ja monella on taipumusta ahdistukseen ja valppauteen. Nykyaikana tämä taipumus voi tuntua evoluutio huonolta vitsiltä, mutta se kannattaa yhä nähdä myönteisenä merkkinä. Sitten jos herää aamuöisin vatvomaan niitä työ- tai ihmissuhdeasioita, niin sehän kertoo myös siitä, minkälainen tyyppi sä oot. Sä oot välittävä ja huolehtiva. Ei se välttämättä se huolehtiminen täysin huono ajatus ole. Enemmän on kyse siitä, että mihin aika vuorokautta sen saa sovitettua. Unesta energiaa verkkovalmennuksen 5. jakso on loppusuoralla. Kerrataanpa lyhyesti. Lähdettiin liikkeelle siitä, että mitä ja miksi oikeastaan ne meidän huoliajatukset kasvavat mielettömiin mittoihin nukahtamisen hetkellä tai yöaikana ja todettiin se, että meillä ei ole muuta käsiteltävää ja suodatin vuotaa. Sitten annoin tehtävän pohtia sitä omaa ajatusmaailmaa sen huonon nukahtamisen ja yön aikana, eli onko kyse ylivireästä mielestä, ajankohtaisista asioista, työasioista vai onko sitten huolet ja murheet keskittyneet siihen omaan huonoon nukkumiseen ja unettomuuteen. Sait myös keinoja kaikkien näiden erilaisten ajatusten käsittelyyn ja toivottavasti nyt sitten lähdet kokeilemaan itselle sopivia keinoja. Mutta ensin tunnista se haitallinen ajatus ja sitten valitse keino. Kokeile, toimiiko vai ei, jos ei toimi, kokeile jotain muuta. Mutta nyt alkaa olla meillä keinovalikoima käytössä ja onkin kiinni siitä, mitä tapahtuu siellä ruudun toisella puolella, kuinka hyväksi nukkujaksi tässä lähdet kehittymään ja kypsymään. Hyväksi nukkujaksi kehittyminen vie aikaa, en uskokaan, että 2 viikon aikana asiat muuttuisi radikaalisti, mutta toivon mukaan edes jonkin verran.
yksi kerta jäljellä ja kertaillaan vähän ja esitetään muutama uusi ajatus unettomuuteen ja nukkumiseen ja paremmaksi nukkujaksi kasvamiseen liittyen. Mutta siihen saakka kohti parempia unia mennään yö kerrallaan ja nukutaan hyvin. Moi moi!